Kaikki katsojat, ja tänään pelataan Finish Hot Simulator ja aloitetaan peli, uusi peli, miksi ei, koska mä oon pelannut tätä, voidaan skippaa tää, että voitte nähdä se alkuintro ja tällä. Mä tein nyt täällä tällaisen videon, että kun mulla on vaan 4 tilaa, niin mä haluan sitä enemmän. Tilaajia, niin mä teen tällaisia pelivideoita. Ja jos te haluatte niitä lisää, niin laittakaa tällä videolla liikkeen. Ja mä voin tehdä toisen sanan, jos te haluatte vaikka tästä kauden. Joku, en mä tiedä, kuinka jaksoa te haluatte. Mut ei varmaan muuta kuin aloitella tää peli. Tää latautuu. Ja jos niin nyt lähti mielestä, jos te haluatte Roblox-videoita, niin te voitte vaikka tilata, mutta ottaa kommenttia, jos videossa toimii kommentit, en tiedä. No nyt pitkä ura ilkeä Seppo-videoilla, koska muistaakseni tätähän menee mökille yksin, kuten aivan suomalainen Finish Hot Simulator osa kesä 2004. Ei muuta kuin aletaan vaan pelaamaan. Ja niinku, jos te olette pelannut tätä, niin voitte laittaa vaikka, voitte laittaa kommentteihin, että jos te olette tätä pelannut, niin se olisi ihan kiva kuulla. Oletteko pelannut tätä? Paskaa! No sitä minäkin sitten. Ei toikaan toimi. Meidän pitää nopeammin tänne. Sitten varmaan värjätä. Toivottavasti varmaan muu auto. Joo. Ja sitten otetaan tää tästä. Voidaan vaikka heittää jonnekin tonne Nevadaan. Ja jos me löydettäis avaruudessa jossain helpossa paikassa, niin toi olisi ihan hyvä. Josko vaikka täällä. Ei oo täällä. Jos olisi tää mökillä, tai ei mökillä. No niinku, täällä se olisi. Ja mennään nyt tänne mökkiin. Ja sitten mä en ehkä tällä videolla käy kaupassa, mutta huomenna tulee uusi video, vaikka ei saa aamulla. Tai en mä tiedä, kun mä oon tullut koulusta tai jotain sinne päin. Niin sitten voi tilaa se voitais kauppaa ja tällaista, koska nyt on ilta, kun mä kuvaan tätä, niin mä vittis niinku ihan niinku tuota niinku aikaan, koska en mä ehkä jaksa mennä silleen kauppaa tällä videolla voi huomenna. Niin jos te haluatte lisää, niin muuteskin mä teen huomenna, vaikka ette tykkäisi tästä videosta, mutta jos te siitä tykkäätte, niin mä voin tehdä lisää niitä. Laitais tää moottorin. Ja minä laittaisin tonne veneeseen, koska meillähän on jo yksi tankki täällä. Ja välillä pitää muistaa tätä pappatunturia. Viedään se tänne. No, siinä se voi olla.
Ja voitais ehkä tällä videolla jotain pastaa, vaikka makkaraa tai jotain sinne päin vaikka. Koska huomenna mennään sinne kauppaan, niin tällä videolla mä siis menen niin huomenna niinku oikein elämän. Huomenna niin menen sinne kauppaan, aamulla ehkä tuo video. Niin mennään sinne, niin voi paistaa jotain lihaa. Niin voitais jossain videossa käydä vaikka leikkaa se Marjataan ruoho. Ja kyllä menee se oma aikansa, kun se sen leikkaat. Sitten Kalevi tästä ja morjastamassa. Ja sillasta. Ja sitä Marjattaa pitäis mennä moikkaa. Joo. Tää välillä ei ota tätä. Tää puu tosta. Ja kai lähetään Seponkaan vaikka niinku tekee niinku sellaista. Ja se on mulla käy jos tällainen kausi vaikka tullis tästä Finish-kottavista. Jos te vaan sitä haluatte. Ja voi kyllä tehdä. Ja nyt mennään vaikka. En mennä oo käteen, mutta kyllä niinku tänne valmiiksi nyt kun jossain vaiheessa lämmitetään se sauna. Sitten voitais nyt paistaa vaikka tätä makkaraa. Jos varmaan. Laitetaan sinne nää hiilet. Ja sitten otetaan tää sytytysneste pulloa ja laitetaan ne tänne. Niin. Kannattaa oikeesti testaa tätä peliä, koska tää on oikeesti hyvä peli. Et niinku, jos te tykkäätte saunaa, vetää niin kännit ja tällaista. No kännit joo, mutta silleen niinku. No, vetää tuolla kaljaa tuolla takakunnassa ja tällaista. Niin. Jos te haluatte saunaa, jättää nytkin elämää tällaista. Ja ootte sellaisia mökkiihmisiä, niin kannattaa testaa. Tässä niinku vähän sellaista niinku videota, että te näette, että millainen peli tää niinku on. Että tiedätte etukäteen, te voitte tietenkin mennä katsoa sitä toiseksi videosta, millainen tää on. Mutta mä näytäisin, että tässä on silleen ihan niin pikaisesti, että on tällainen perus Suomi-peli. Et niinku ei tää on niinku oikein sen kummonen. Nyt voitais vaan paistaa tätä makkaronia. Ehkä kohta lopetetaan tän videon, niin tää oli tällainen lyhyt, että varmaan mä tuun tekee jossain vaiheessa puolen tunnin videoita, niin nyt mä oon niinku, siksi mä puhun näin kovaa nyt, koska nyt on ilta, niin huomenna voi puhua vaikka niinku mun normaalilla äänellä, vähän kovempaa, en mä tiedä, mitä haluatte. Tai mä puhun mun normaalilla äänellä, vähän alkan korottaa, mutta en paljon. Ja vaikka aamulla mä voin tehdä sen. Ja se on niinku on ihan kiva, kun tällainen peli on niinku keksitty. Se on niinku mun mielestä on ihan kiva. Sori, mulla on nyt mitään tällaiset hommat. Mä aloin vaan tekemään tätä videota, että mä niinku muuta niinku
mitään suunnitellut, mitä mä tässä niinku sanon. Aina kysyn, että teidän kuulumisjuolassa on juttu. Täytyy vastata sinne. Nyt tyhjennetään tuo hyksy. Tää on ihan hyvä siirtää se vähän vaan tähän. Saadaan vähän viereen vaan sinne. Noin. Tuo tää vika. Ei ollut vielä. Otetaan tosta ylhäältä tuo. Meidän siihen välillä. Tää on vika. Joo. Lapio voidaan jättää tähän. Se siinä pysyy. Joo. No. Mä en tuu niinku ehkä nyt tällä videolla ajamaan tällä poppatunturilla, mutta ehkä viimeisessä videossa. Ja se olisi. Mä luulen, että se olisi nyt näkee niin, mutta eka mennään kuule tallentamaan. Tänne yläkertaan. Näin. Tallennu. Empty slot. Ei kesä 24 vaan. Mikä olisi hyvä nimi tällä? Tätä vaan tällainen vaan YouTube maailma. No, pari tuntia nukutaan. Mä luulen, että se on nyt silleen ihan hyvä nyt lopettaa. Se olisi moikka.